Sitten noin 6 kello jo. Hyvää huomenta vaan ihmiskunta. Tämän päivän ohjelmassa olisi kello 8:00 hammaslääkäri jälleen kerran. Mä oon nyt käynyt 3 tai 4 kertaa hammaslääkärissä ja siis niinku nyt viikon sisään, vai onko jo, no ei viikon sisään, viime viikolla jo kävin 3 päivää putkea hammaslääkärissä ja nyt sitten olisi taas, nyt on siis keskiviikko, niin nyt olisi sitten taas ja sitten olisi vielä huomennakin, mutta sen huomisen mä taidan perua, koska se on semmoinen niin kuin hygienistillä käynti. Se nyt ei olekaan niin tärkeä, mutta enpä tiedä sitten, koska mä nyt niin kuin tuolla hammaslääkärissä saan hampaani kuntoon ja hygienisti on sitten semmoinen, mikä raapii ja repii ja se on sitä sotkusta hommaa ja sekin olisi todella aikaisin aamulla. Ja en tiedä. En tiedä joo, mutta nyt tulee noita hampaita laitetaan kondikseen. Mä saan varmaan uuden ajan vieläkin. Yritän tietenkin saada mahdollisimman aikaisen senkin ajan, että tai siis niin kuin mahdollisimman nopeasti, että pääsis sitten hoitamaan nämä jutut. Se hygienisti tosin on vähän semmoinen, niin kuin, että en mä oikein. Mä en hirveästi kyllä dikkaa niin kuin siitä jutusta, mutta pitäisikö se sitten perua vai? Tai ainakin siirtää, ettei se olisi niin aikaisin. Että hammaslääkäri tosiaan nyt, niin kuin, sen nyt pystyy kestämään näin, että heti aikaiseen aamuun niin kuin se hygienisti, niin se nyt ei ehkä ole ihan paras juttu näin niin kuin henkisellä puolellakaan, että se ei ole kivaa. Vaikka täytyy kyllä sanoa, että täällä Jokioisilla niin tämä hygienisti, niin se itse asiassa on aika hyvä, että se kyllä huolehtii siitä, että ei niin kuin satu ja näin, mutta kyllä se taida tuntuu. Tuntuu ilkeältä se raapiminen, että vaikka se sattuisi, niin se ilkeä, se tunne kuitenkin on ilkeä. Et mielellään sitä välttele niin pitkään kuin mahdollista. Joo, Nessu tuli tuohon noihin lomaan kanssa. Joo, tämmönen aamupetivideo. Olisiko se semmoinen aamupetivideo? Suunnitelmia. Tämä on aika hyvä tämä, nyt kun mulla on tämä Asus Zenfone, ja tässä on niin kuin tämä on nyt niin kuin laaja kuva. Tämä laajakulmainen kamera, vähän tämmöinen, niin kuin, mikä näissä action-kameroissa on. Mutta niin kuin näkyy, niin se nyt on aika huonolaatuinen. Että tälleen niin kuin on tarkoituskaan tehdä niin kuin videoita silleen, niin kuin, ainakaan mitään vakavia videoita, koska tämä on vähän herkempi sitten näille artefakteille, mitä tässä nyt leijuu ympärillä ja näin poispäin. Että silleen. Mutta tätä oli kiva, tämä on kiva, niin kun se on nyt tuossa kädessä, niin käden saa parempaa asentoa tavallaan nyt. Että jos mä olisin nyt ollut sillä niin sanotulla pääkameralla, niin sitten mulla kirjaimellisesti olisi vain pää näkyvillä, mutta sitten se pitäisi määritellä hirveän tarkkaan, että se niin kuin näkyisi jotenkin siihen, että se niin kuin näitä mitään täällä olevia juttuja ei esimerkiksi olisi, että mulla ei olisi vapautta liikutella tätä tällä tavalla kuin nyt voin. Mutta niin kuin siinä mielessä tämä on ihan siisti juttu. Olisi ollut hienoa tietenkin, että ne olisi tähänkin saaneet vähän paremman kameran, mutta sitten se olisi varmaan tullut hinta aika paljon lisää, että jos tähän joku GoPro-tyylisen linssin olisi laittanut niin ja niin laadukkaan, niin siinä olisi varmaan ollut 200-300 € lisää hintaa. Ja sitten tätä laitetaan, jos kukaan on ostanut. Että siinä olisi ollut sekin. Mutta nyt mulla on etukamera ja 60 freimiä. Tämä on mahtava juttu. Siis
tää on takakamera, mutta niin kuin etukamera, kun se voi kääntää niin kuin tähän, tälle puolelle, niin mä näen itseni, mä näen mitä mä kuvaan samalla, ja sitten periaatteessa tulee laadukkaampaa. Että mulle merkkaa se, että on niin kuin tää liike sulavaa, kuin se, että se nyt on niin tarkkaa, mielellään kummatkin, mutta tota. Mutta just tämmöisille pelöttelyvideoille, missä tämä laatu nyt ei ole mitenkään hirveän tärkeä, niin tämä on kiva. Varsinkin just tämä, että niinku, kun nyt on tämä laajakuva, niin voi vähän vapaammin niinku pitää tota luuria tuossa kädessä, ettei se tota noin, niin, tavallaan niinku se kuvattava kohde, mikä nyt olen minä, niin tota, katoa siitä niin herkästi. Joo. Tosiaan, se pitäisi varmaan käydä suihkussa, pestä naama, pestä suu, ja sitten olisikin valmis sinne hampulle. Pitäisi varmaan ihan ekana sitten syödä jotain, jos pitää vielä sitten niinku hampaatkin tuossa pestä, niin syö joku leipä tai mitä mä nyt tuota löydän, en oikein muistaisi mitä mulla siellä on. En ole kaupassa käynyt hetkeä työn. Kahteen päivään en ole käynyt niin kuin ruokakaupassa. Tänään nyt sitten menen, kun mä pääsen sieltä hammaslääkäristä, niin mä menen sitten. Jos se suu on hirveän verillä, niin käyn sitten tuossa tota, kaupassa hakemassa jotain purtavaa. Ja, tota, silleen. Äidillä olisi kaalikeittoon. Tähän aikaan vuodesta tehdään kaalikeittoja. Niin tota, sitä olisi siellä vielä. Varmaan siitä saisi jonkun verran pari lautasellista syötyä. Mutta en mä jaksa sinne nyt lähteä. Kai mä syön sitten jonkun leivänkääntyn tuosta noin. Jos tuolla on jotain leivän päällisiä. Mutta joo, kai tästä noustaa sitten siinä sen täältä tähän. No niin, hyvää päivää arvoisa videon katsoja. Nyt on käyty sitten siellä hammaslääkärissä, kuten varmaan kuulette. Täältä Aaltonen korjasi jotain hampaita, siis niinku alahampaista. Ilmeisesti kaksi hammasta. Mä en tiedä nyt, onko ne niinku paikattu vai korjattu, että on niinku, no, onko se sama asia, mutta siis joka tapauksessa. Siellä ne fiksas kaksi hammasta ja me laittoi todella paljon mulle puudutusainetta. Mulle varmaan ikinä laittu niin paljon, mä oon joskus jopa poisettanut hampaan sillä tavalla, että mä en ottanut ollenkaan puudutusainetta, mutta nyt on tosi puuduksissa. Se, yleensä mua, niin kuin, kun on käsitelty, niin ne on ylähampaat. Niin kuin alhaalla on saanut olla aika rauhassa. Ja se voi ollakin, että sitten alhaalle tarvitaan enemmän puudutusainetta. Jotain se hammaslääkäri siinä selitti siitä, mutta en mä pystynyt kuuntelemaan, vaan halusin, että hoidetaan homma pois, että mä pääsen lähteä vetää täältä. Mutta joo, nyt mulla on kieli totaalisen puutunut. Tältä oikealta puolelta. Ilmeisesti teille niin kuin vasemmalta puolelta. No joo, kuitenkin. Niin. Tää on vähän vaarallista olla, koska varsinkin kun mä puhun, niin mä saatan purra mun kieleen, kun mä en tiedä oikeastaan, että missä mun kieli menee tuo suussa. Ja sitten kun mä nyt oon ollut tässä puhumatta, niin on ollut helppoa, kun mä oon vaan pitänyt suuni kiinni. Niin kielen tavallaan täällä, että kun vasen puoli tuntee vielä ihan ok, niin sen kanssa pystyy niinku suunnistamaan sen, että missä se kieli menee. Joo. Pari tuntia, se sanoi, että voi mennä 3 tuntia, että tää puurtus kieleltä ainakin helpottaa. Ei ole kyllä koskaan kestänyt niin kauan, että pari tuntia mun on sanottu, että mä en saa syödä mitään, kun mut on operoitu ylhäältä, mutta tää on aika hurja tosiaan, että on niinku tavallaan vasen niinku alaleuka kokonaan, niin anteeksi oikee, niin on kokonaan
tunnoton. Kyllä mä tästä tunnen tietenkin, mutta sitten kun mennään tuonne sisemmälle, niin ei niin kuin... Se on jännä silleen, niin kuin, että mä kuulen, ja mä kuulen niin kuin kallon kautta, esimerkiksi kun hampaat osuu yhteen. Mä tiedän, niin kuin, että ne osuu yhteen, mutta mä en tunne sitä. Mutta se on sitten niin kuin semmoista niin kuin ääntä tavallaan, mikä menee luuta pitkin. Et se on aika jännä efekti kyllä. Enkä mä, siis kun mä en yleensä niin kuin, siis just kun mä sanoin, niin alhaalta ei ole operoitu. Niin tää on tosi outo tunne, pakko dokumentoida, koska miksei. Ja sit justiin tää, kun mä puhun, niin itse asiassa se helpottaa vähän se. Mut koko ajan on semmonen pieni pelko, että nyt sieltä naarmutetaan kieltä ja sit tulee verta 1000 litraa. Ja... Se oli hyvä, kun mä kävin tuossa kaupassa, kun mä tulin tuolta hammaslääkäristä, niin mulla oli koko ajan semmonen tunne, että mun valuu jotain. Niin kuin, että kuolaa tai jotain. Ja mä piti koko ajan kokeilla, niin kuin tälleen näin. Mut kuiva oli, niin kuin, että ei multa mitään valunut, mutta semmoinen tunne oli, niin kuin, että varmaan niin kuin semmoinen viileä ilma, kun menee, liikkuu joku ilmanvaihto tai joku siellä kaupassa, niin se sai tuntemaan semmoisen oudon. Että tosiaan, niin kuin, että ikään kuin olisi jotain märkää ja kylmää valunut. Ja mä ajattelin, että jos onkin verta. Mutta lääkäri sanoi mulle siellä, hammaslääkäri, siitä verenvuodosta sellaisen jutun, että ei mulla oikeastaan ole. Tai siis mulla ei tullut verta ollenkaan ikenistä. Että niinku, alakerta on sinällään ihan okei. Mutta jotain niinku, hampaa pintoja piti fiksailla. Että ei ole niinku tämmöistä, mikä se on, iän tulehdusta. Ei ole alhaalla. Ylhäällä on kuulemma ollut enemmänkin. Että kun niitä on operoitu viime viikolla. Että silloin oli vuoto tosi runsasta. Mutta silloinkin se oli semmoista, että ei sitä vuotanut ikinä ulos. Ne fiksasi sen kyllä aika äkkiä sen verenvuodon. Että hyvää palveluhan tuossa on, tuossa Jokioisilla tosiaan. Ja siitä huomisesta suuhygienististä, niin mä siirsin sen ajan iltapäivälle. Mutta se meni joulukuulle. Mä en muista, että mulla on se lappu tuolla. Mä en muista, mikä se nyt tarkalleen oli. Mutta ja ne tulee ennen näitä hammaslääkäriaikoja. Et mulla on hammaslääkäriajat sitten ensi vuoden alussa vasta, että se menee sinne. Mutta mä kirjasin itteni kuitenkin näille tämmöisille niinku varalistalle tai tällaiselle, niinku, jos peruutuslistalle. Eli jos joku peruuttaa vaikka tässä kuussa tai ensi kuussa, niin mä saan sitten sen ajan mahdollisesti, ellei siinäkin ole sitten kiirusta tai ruuhkaa siinäkin jonossa, kyllä varmaan on. Mutta kuitenkin hampaita laitetaan kondikseen ja tämä on ihan, siis, no en mä tiedä rahallisesti silleen, no vähän ehkä plusjuttu, mutta niin jos sekin ja sitten vielä, että suu tulee kuntoon, niin Mikäs siinä? Eihän tässä voi kuin voittaa, että nyt on ihan hyvä juttu. Ja nyt taas kun ollaan niin kuin ihan kunnon työttömiä, niin eipä tää mulle tosiaan maksa mitään. Mutta joo, ei täällä sen. Nyt odotellaan, että puutuminen lähtee pois ja... Ehkä tää on nyt ihan jepa juttu. On tää jepa juttu. Kunhan mä nyt vaan purettua kieltä, niin sit on vähän ilkeämpi juttu. Se on pidempään kipeä. Mä muistan joskus lapsena mä purin kieleen ja se kipu kesti. Se kesti niinku seuraavaan päivään. Ne oli vielä niinku aamullakin vielä turta. Mutta jes. Semmonen videousti täältä nyt tällä kertaa sitten. Tulkaa katsomaan LPR-ryhyn. Mulla on siellä Survivor 3 kanava myöskin. Ja jossakin vaiheessa varmaan mennään sinne ihan niin kuin full time. Mut nyt vielä, kun tää YouTube ei ole ihan täysin sekaisin vielä, niin ollaan täälläkin. Täältä tähän.